Moro! Mulla kävi eilen silleen, että mä totesin, että mä oon Vovi-addikti. Mä oon pelannut nyt Vovia silleen niin sanotusti eli aivan jäätävästi. Ja oikeesti mun oli vaan pakko todeta itselleni, että hei, itse asiassa tää juttu meni vähän yli. Ja tärkeä disclaimer, ylimenemisellä mä en siis tarkoita sitä, etteikö olisi ihan ok pelata Vovia vaikka 15 tuntia päivässä, koska se on vaan kivaa, siitä tulee hyvä mieli, koska ihmisten kanssa on kiva viettää aikaa ja niitä possuja on niin ihana tappaa ja etsiä 12 raptorin sydäntä, koska sillä saa ihanasti ajatukset pois. Sitten semmosista niinku arkisista jutuista ja vitsistä semmoista niinku nollaamista tarvitaan siinä kohtaa, kun painii tällaisten mielenterveysongelmien kanssa, kuin mitä mulla on. Mutta entäs siinä kohtaa, kun se ei itse asiassa enää tuota nautintoa, se pelaaminen? Siinä ne mun ongelmat alkaa. No mistä mä sitten huomasin tämän jutun? No mä huomasin, että kun pelattiin, niin vedettiin silleen oikeasti balls to the walls. Että niinku nyt tää questi, nyt tapetaan sikoja, nyt tapetaan harppia, nyt tapetaan näitä kryphoneita, nyt tonne tänne, äkkiä nopea portaali sinne, juostaan. Ei ole aikaa tehdä mitään kivoja juttuja, esimerkiksi mainita. Ja sitten kun lopetti, niin tuli ärtynyt olo siitä, että ei ole pelaamassa. Ja sitten kun mä yritin tehdä jotain ihan muuta, niin ajatukset jotenkin koko aika eksy sinne, että hei, että toikin juttu jäi tekemättä ja hei, ton mä haluan tehdä sitten, kun mä logaan seuraavan kerran sisään. Ja sitten oli semmoista epämääräistä hermostuneisuutta. Jotenkin semmoista, että niinku tässä ja nyt ei ole niinku hyvä olla, vaan että mä haluaisin itse asiassa olla siellä Vovissa, siellä pelaamassa. Ja sitten mä huomasin ihan sitä, että mulla ei tule kunnolla nälkä. Ja siis jos on oikeasti kunnolla innostunut asioista, niin mullehan tulee ihan semmoinen niinku älytön, että nyt on niin kova flowi päällä, että en halua mennä edes vessaan, en halua pysähtyä, haluan vaan niinku nauttia tästä. Mut sit just toi, että niinku oikeasti ei tule nälkä missään kohtaa ja sen jälkeen kun lopettaa, niin on vaan jotenkin semmoinen niinku ihan zombie mode. Niin sit mä olin vähän silleen, että Ja kaikkein pahin mikä tässä oli, se kaikkein hälyttävin juttu, oli se, että ei tullut enää ollenkaan fiilis, että haluaisi olla yhteydessä ihmisiin, niihin irl-kavereihin. Ei tullut semmoinen olo, että jaksaisi vastata ihmisten viesteihin tai edes niinku laittaa kellekään muulle viestiä, että halusi vaan niinku olla siellä suorittamassa äkkiä se 60. No, sit mä olin siinä tilanteessa. Ja mä tein sen, mitä mä oon tehnyt viimeisen 9 kuukauden ajan tässä mun paranemisprosessin aikana. Mä rupesin oikeasti analysoimaan sitä mun fiilistä, mä rupesin kirjoittamaan niitä ajatuksia, ihan käytännössä ylös, mitä mulle tuli siitä asiasta. Ja mä luen nyt niitä teille suoraan siitä vihkosta, mihin mä aina niitä kirjoittelen. Miksen voi olla pelaamassa? Mun hahmo ei saa leveliä. Jään jälkeen. On väärässä paikassa. Haluun level 60. En halua tehdä mitään muuta. Elämä on tyhjää ja merkityksetöntä ilman Vovia. Miten mä tässä odotan? Miksei tunnu hyvälle? Ja sitten mä kirjoitin ylös niitä tunteita, mitä mulla tuli siinä hetkessä. Mä olin ärtynyt, mä olin hermostunut, mä paheksuin itteeni, musta tuntui riittämättömältä. Mä kaipasin randomisti niin kuin jotain täyttymyksen tunnetta. Mä olin pettynyt itteeni. Mä olin kriittinen ja mä olin tosi epävarma. Ja tota kautta mä pääsin sen äärelle, että mistä tässä oikeasti on kyse. Mä pelkäsin sitä, että mitä muut ihmiset ajattelee musta, jos mä en riittävän nopeasti levelaa. Pelkäsin sitä, että mut hylätään, jos mä en suoriudu riittävän hyvin. Mä pelkäsin sitä, että mä hylkään itteni, jos mä toteen, että mä en ole päässyt jonkun random kuvitteellisen riman yli, suoriutunut riittävän hyvin. Ja mä pelkäsin, että jos mä en suoriudu riittävän hyvin, niin mä rupean itse dissaamaan mielessäni itteeni siitä, kuinka huono mä oon. Ja tästä tulee mun mielestä se kaikkein suurin vääryys, mikä mediassa on olemassa pelaamisesta ja peliaddiktiosta. Kun ajatellaan, että pelaaminen on se juurisyy ihmisillä siihen, että ne voi huonosti. Kun todellisuudessa pelaamiseen liittyy niin paljon hyviä juttuja. Tästä saa olla kavereiden kanssa, saan ajatukset muualle, voi nauttia niistä 12 raptorin sydämen metsästyksestä, jotka muuten ei droppaa koskaan. Mutta todellisuus on se, että pelaaminen ja mikään tämmöinen aktiviteetti, mikä saa sun ajatukset pois niistä ongelmista, mitä sulla on, ei oikeasti poista niitä arpia, mitä siellä sydämessä ja sielussa on. Se ei poista multa niitä mun mielenterveysongelmia ja niitä haitallisia ajatusmalleja ja selviytymismalleja, mitä mulla on ollut. Ja ne mielenterveysongelmat ja ne asiat, ne vuotaa sieltä mun aivoista ja sieltä mun sydämestä ja mun sisimmästä läpi kaikkeen, mitä mä teen elämässä.
Eli se tarkoittaa, että myös pelaamisesta tulee sitä suorittamista. Mulla on ongelmaa myös sen kanssa, että mä pelkään, että mut hylätään. Ja nämä asiat vaan oireilee siinä vovissa ihan samalla tavalla kuin muuallakin. Ja nämä on asioita, mitä mä joka tapauksessa nyt muutenkin työstän. Niin se, että ne näkyy siellä vovissa, se on ihan luonnollista. Ja se on vaan yksi paikka lisää, missä mun pitää vaan sit todeta itselle, että hei, Xeno, näin sä ajattelet näistä asioista. Ja myös se, että hei, että se on ihan ok. Mä toivoisin koko sydämestäni, että jatkossa pelaamista syytettäisiin vähemmän siitä, että ihmisillä menee huonosti. Ja enemmän keskityttäisiin etsimään niitä syitä, että mitä siellä taustalla oikeasti on. Niin kuin mulla ne on. Mutta tietenkään tämä ei poista sitä mun vastuuta tästä asiasta, sitä, että mä voin huomata, että hei, että nyt nämä jutut on läsnä tässä mun pelaamisessa. Hei, mitä mä voin tehdä tälle asialle? Mä voin säädellä sitä pelaamista. Ja mä voin miettiä, että mitkä mun tavoitteet siinä pelaamisessa itse asiassa on. Eli kyllä, mulla on ihan selkeitä peliriippuvaisuuden oireita. Mutta mä ymmärrän, mistä ne tulee. Ja mä otan vastuun siitä, että mä voin valvoa sitä mun omaa käyttäytymistä ja sitä, että miten mä pelaan. Tällaisia ajatuksia multa tällä kertaa. Terveisin WoW-addikti XenoPix. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!